Synnin lain alla vai vapaa? Osa 4. Kuuluuko uskovan pitää käskyt ja onko käskyjen pitäminen lain alla olemista? Tällä videolla jatketaan aiheesta, onko uskova vielä lain alla vai vapaa synnistä? Osiossa 4. Tässä osiossa käsitellään sitä, onko käskyjen pitäminen lain alla olemista vai onko käskyjen rikkominen lain alla olemista. Ja sitä, miksi ja miten käskyjen pitäminen ei ole lain alla olemista, mutta käskyjen rikkominen on lain alla olemista. Miksi siis ja miten laki ei voi itsessään tehdä ketään vanhurskaaksi ilman uskoa? Koska siinä missä synti osoitetaan, mutta missä ihmisellä ei ole uskon kautta tulevaa ymmärrystä, siinä tekokin on kuollut vailla ymmärtämistä ja sanon oikeaa kuulemista. Porttokristityt eli nykyinen saatanalliseen kolminaisuusoppiin uskova kristikunta opettaa väärin, että uskova, joka pitää käskyt, olisi lain alla, ja sellainen, joka tekee syntiä, olisi lain alta vapaa. Se on Raamatun ja Paavalin sanojen räikeää kieroon vääntämistä, tahallista ja erittäin kieroa, ylpeästä sydämestä lähtöisin olevaa sanojen vääristämistä. Sellaisesta Pietarikin toteaa seuraavasti toisessa Pietarin kirjeessä luvussa 3, jakeessa 15-16. Ja lukekaa meidän Herramme pitkämielisyys pelastukseksi, josta myös meidän rakas veljemme Paavali, hänelle annetun viisauden mukaan, teille on kirjoittanut, niin kuin hän tekee kaikissa kirjeissään, kun hän niissä puhuu näistä asioista, vaikka niissä tosin on yhtä ja toista vaikeatajuista, jota tietämättömät ja vakaantumattomat vääntävät kieroon, niin kuin muitakin kirjoituksia, omaksi kadotuksekseen. Luen tässä alkuun muutamia Raamatun kohtia, jotka antavat jo paljon taustatukea sille tosiasialle, että käskyjen mukaan eläminen ei ole lain alla olemista. Mutta jos ihminen rikkoo käskyjä, se on sen osoitus, että ihminen on lain alla ja yrittää omassa voimassa, omassa lihassaan ymmärtämättömänä toteuttaa itse kirjaimen tekoja, jotka saakin aikaan se ihminen eikä Jumala. Silloin kaikki teot muuttuvatkin itsekkäiksi. Eivätkä ne voi olla rakkaudesta lähtöisin, jos niitä kerran ei saa aikaan itse rakkaus, vaan ihmisen oma tarve olla jotakin. Fariseukset olivat hyvä esimerkki siitä, mitä tapahtuu ihmiselle, joka haluaa olla ihmisten silmissä jotakin, sillä että koittaa lihassaan täyttää lain kirjainta, jotta ihmiset todistaisivat heistä hyvää, vaikka heidän sydämensä olisi paha ja vaikka he samalla tekisivät syntiä. Synnin tekeminen on siis aina lain rikkomista ja lain alla olemista. Siten fariseuksetkin tehdessään syntiä todistivat sillä, että he olivat lain alla. Mutta käskyjen pitäminen ei ole lain alla olemista. Ensimmäinen korintolaiskirjeen luku 7 ja jae 19. Ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus ole mitään, vaan Jumalan käskyjen pitäminen. Tämä jae on jo selkeä osoitus yksistään, ettei Paavali ole missään vaiheessa kumonnut käskyjä, aivan kuten Jeesuskin sanoo, ettei hän ole tullut lakia ja profeettoja kumoamaan. Jumalan käskyjen pitäminen on kaikki kaikessa. Siksi Paavali toteaa, että ympärileikkaus tai ympärileikkaamattomuus ei ole mitään, vaan Jumalan käskyjen pitäminen. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 3 ja jakeet 4-10. Jokainen, joka tekee syntiä, syyllistyy laittomuuteen, sillä synti merkitsee Jumalan lain rikkomista. Mutta te tiedätte, että Kristus, joka on synnitön, tuli ottamaan pois synnit. Syntiä eli lain rikkomusta ei tee kukaan, joka hänessä pysyy. Ei kukaan, joka tekee syntiä eli lain rikkomusta, ole häntä nähnyt eikä tunne häntä. Miten tämä Raamatun kohta osoittaa, että käskyjen pitäminen ei ole lain alla olemista? Jos kerran Jeesuksessa Kristuksessa ihminen ei ole Paavalin sanojen mukaisesti lain alla, ja kuitenkin tässä luemme, ettei Kristuksessa pysyvä tee lain rikkomusta, eli syntiä. Sitenhän me voimme jo suoraan vetää johtopäätöksen siitä, että Kristuksessa pysyvä nimenomaan todistaa olevansa Kristuksessa sillä todistuksella, ettei tee enää lain rikkomusta. Siten päädytään lopputulokseen, että se, joka elää Kristuksessa, ei riko lakia, eli pitää käskyt.
ja siten käskyjen pitäminen ei ole lain alla olemista. 1. Johanneksen kirje luku 3 ja jakeet 4-10. Lapseni, älkää antako kenenkään johtaa itseänne harhaan. Joka tekee Jumalan tahdon, on vanhurskas, niin kuin Kristus on vanhurskas. Joka tekee syntiä, on paholaisesta, sillä paholainen on tehnyt syntiä alusta asti. Juuri sitä varten Jumalan poika tuli maailmaan, että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. Paholainen on siis se, joka rikkoo lakia, eikä toimi Jumalan käskyjen mukaan, kun kerran lain rikkominen on synnin tekemistä. Koska siis paholainen itse rikkoo käskyjä, eli tekee syntiä, ja kuka tahansa muu, joka lakia rikkoo, on paholaisesta, jos kerran synti on lain rikkomus, niin voimme jälleen todeta, että käskyjen rikkominen on lainalaisuutta, sillä laki tuomitsee sen, joka sitä rikkoo. Aivan kuten Paavali toteaa senkin, 1. Timoteuksen kirje luku 1 ja jakeet 8-19, että lakia tarvitaan siellä, missä lakia rikotaan, eikä siellä, missä sitä ei rikota. Se, joka on vapaa laista, on siitä vapaa juuri sen tähden, ettei ihminen tee enää mitään, mistä häntä voitaisiin lain nojalla tuomita. Siksi Paavali puhuu myös hebrealaiskirjeen luvussa 10 siitä, että Jeesuksessa Kristuksessa jokaisen omatunto on puhdas, jolloin jokainen voi huoletta rohkein mielin astua kaikkein pyhimpään, koska omalla tunnolla ei ole Jeesuksen veren anteeksiannon tähden enää vanhoja syntiä ja Kristuksessa ei uusiakaan enää tehdä. Aivan kuten seuraavaksi luemme. 1. Johanneksen kirje luku 3 ja jakeet 4-10. Yksikään Jumalasta syntynyt ei tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Hän ei voi tehdä syntiä, koska on syntynyt Jumalasta. Tästä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan ja ketkä paholaisen lapsia. Se, joka ei tee Jumalan tahtoa, ei ole Jumalasta. Ei siis myöskään se, joka ei rakasta veljeään. Jumalasta syntynyt ei siis saata enää tehdä lain rikkomusta, eli syntiä, ja siten käskyjen pitäminen rakkaudesta ja uskosta käsin hengessä ei ole lain alla elämistä, vaan lain alla elämistä on se, jos rikot käskyjä, eli teet laittomuuden, eli synnin. Se, joka on syntynyt Jumalasta, ei tee enää pienintäkään syntiä, ja siten todistaa, ettei sellainen ole enää lain alla. Semmoinen ei tee syntiä, eli sellaista tekoa, josta laki voisi hänet vielä tuomita, tai josta hänet lain mukaan vielä voitaisiin tuomita. Roomalaiskirjeen luku 6 ja jakeet 15-16. Kuinka siis on? Saammeko tehdä syntiä, eli lain rikkomusta, koska emme ole enää lain alla, vaan armon alla? Pois se, ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Tässä roomalaiskirjeen luvun 6 kohdassa tulee erittäin selkeästi ilmi se, että uskova ei saata tehdä lainrikkomusta, vaikka ei ole enää lain alla. Vaan jos teet lainrikkomuksen, niin silloin olet edelleen lain alla, jossa sinulla ei ole voimaa hyvän toteuttamiseen, ja paha riippuu sinussa kiinni, ja kannat hedelmää kuolemalle. Mutta sen sijaan uskova on kuuliainen Jumalalle ja tekee siten myös vanhurskauden, ja sillä todistaa myöskin olevansa vanhurskas Jeesuksessa Kristuksessa. Roomalaiskirjeen luku 13 ja jakeet 8-10. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, muuta kuin että toisianne rakastatte. Sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. Sillä nämä, älä tee huorin, älä tapa, älä varasta, älä himoitse, ja mikä muu käsky tahansa, siis mikä muu käsky tahansa. Ne sisältyvät kaikki tähän sanaan, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa, ja sen takia on rakkauslain täyttymys. Ja 98 käännös sanoo, että näin rakkaus toteuttaa koko lain. Tämäkin on hyvin suoraa puhetta Paavalilta siitä, mitä Jeesuksen seuraaminen oikeasti tarkoittaa, joka sanoo uskossa olevansa. Hänelle on käsky annettu rakasta. Ja sitten Paavali jatkaa, että koska kaikki käskyt sisältyvät rakastamisen käskyyn, huomataan, että koska kaikki voidaan koota tähän yhteen käskyyn, muitakaan käskyjä ei tarvitse erikseen mainita, koska rakkaus on lain täyttymys ja rakkaus toteuttaa koko lain. Tällä siis tarkoitetaan sitä, että käsky älä tee huorin voidaan kääntää toisin, että älä tee puolisollesi ja veljellisi tai siskollesi pahaa tekemällä huorin, koska rakkaus ei tee mitään pahaa.
Ja sitten huomataan, että mikäli ihminen ei tee huorin, niin se on sama asia kuin että tuo henkilö toteuttaa käskyä rakasta, joka ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Koska rakastava ihminen ei tee huorin, ja siten uskova ei myöskään voi tehdä huorin, kun kerran uskovan tulee rakastaa, eikä tehdä huorin, eli olla rakastamatta tekemällä huorin. Koska huorin tekeminen on veljen vihaamista, eikä suinkaan veljen rakastamista. Taikka jos sanotaan, että älä varasta, voimme taas huomata, että varastaminen ei ole kenenkään rakastamista, vaan toiselta riistämistä, sen sijaan, että uskova on kutsuttu antamaan omastaan, eikä riistämään toisen omaa. Siten jälleen huomataan, että koska varastaminen ei ole rakastamista ja varastamatta jättäminen on rakastamista, niin käsky älä varasta tulee täytetyksi sen kautta, että ihminen keskittyy rakastamaan ja pikemminkin antamaan omastaan. Uskovalle on siten päivän selvää, ettei uskovan tule varastaa, koska se ei ole toisen rakastamista. Ja jälleen jos sanotaan älä himoitse, niin aivan yhtä lailla voidaan huomata, että kaikki himoitseminen on syntiä ja kaikki synnin tekeminen on vihaa eikä rakkautta. Ja kun kaikki 10 käskyä käydään samalla tavalla läpi, voidaan huomata, että minkä tahansa käskyn rikkominen ei ole rakastamista, vaan veljen vihaamista, jolloin voidaan todeta, että koko laki voidaan koota käskyyn rakasta. Ja kun ihminen toteuttaa käskyä rakasta, niin ihminen on tullut täydelliseksi rakkaudessa, jolloin ihminen voi todistaa elämänsä täydellisesti käskyjen mukaan, koska jos ihminen rikkoisi niistä yhtäkään, ihminen osoittaisi sillä olevansa voimaton rakastamaan, eikä siten toteuttaisi Jeesuksen käskyä rakasta. Jostain syystä porttokristityt ovat saaneet tämänkin kohdan väännettyä kieroon. Aivan kuin rakastaminen olisi yhtäkkiä muuttanut merkitystään joksikin, mitä rakastaminen ei ole. Aivan kuten rakastamisen määritelmä ei enää olisikaan käskyjen pitäminen, mikä osoittaa synnin ja myös rakkauden, eli Jumalan vanhurskauden. Jos siis ymmärrät, mitä rakastaminen on, vasta silloin voit alkaa rakastamaan. Valitettavasti porttokristityt kuvittelevat, että rakkaus on jotain aivan muuta. Porttokristityille rakastaminen tuntuu nykyään olevan pelkkää syntien hyväksymistä, ihmisten edessä elämistä, ihmisten valheiden liehakoimista ja saatanallista ja valheellista yhteenkuuluvuuden tunnetta, jaettujen valheiden viidakossa ja siinä valheen hengessä huoraamista, missä totuudesta ei tiedetä mitään, ja Raamatun sanojen kierron vääntämisestä on tullut pakottavaa, humalluttavaa hulluutta. 1. Johanneksen kirje luku 2 ja jakeet 3-5. Ja siitä me tiedämme hänet tuntevamme, että pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyjänsä, se on valhettelija, ja totuus ei ole hänessä. Mutta joka pitää hänen sanonsa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Tämä on yksi voimakkaimmista Raamatun kohdista, jossa jälleen sanotaan selvästi, että koska Jeesus vaelluksellaan osoitti pitävänsä lain täydellisesti, niin myös jokainen, joka sanoo hänet tuntevansa, on velvollinen pitämään käskyt täydellisesti, vaeltaen täsmälleen samalla tavalla kuin Jeesus itse vaelsi. Johanneksen evankeliumi luku 15 ja jae 10. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Ja jälleen nähdään, että Jeesus vetoaa itseensä ja siihen, miten hän itse on pitänyt kaikki isänsä käskyt, joten aivan samalla tavalla meidänkin tulee pitää kaikki Jeesuksen käskyt, mitkä on tietenkin samat kuin isän käskyt, sillä käskyt eivät ole muuttuneet mihinkään, vaan rakkauden käskyt yhä osoittaa sekä synnin että vanhurskauden. Ja rakkaudessa pysymällä pysymme myöskin tekemässä rakkauden, jolloin rakkaus itse saa meissä aikaan hengen hedelmänä käskyjen pitämisen, mitä vastaan laki ei ole. Johanneksen evankeliumi, luku 14 ja jae 15. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. 1. Johanneksen kirje, luku 5 ja jae 3. Sillä rakkaus Jumalaan on, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat.
Ja 92 käännös sanoo, että sitähän Jumalan rakastaminen on, että pidämme hänen käskynsä, eivätkö ne ole raskaita noudattaa. Lopputulemana siis voimme todeta, että kun kerran Jeesus piti kaikki käskyt ja meidän tulee valtaa samalla tavalla, niin meidänkin tulee pitää käskyt. Rakastaminen on käskyjen pitämistä, eikä muuta rakkautta ole. Onko siis käskyjen pitäminen lain alla olemista vai onko käskyjen rikkominen lain alla olemista? Käskyjen rikkominen on lain alla olemista. Roomalaiskirjan luku 6 ja jakeet 14-16. Sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Eli lain rikkomus ei saa vallita, koska ei ole lain alla. Lain rikkomus eli synti vallitsee ihmistä, jos on lain alla. Käskyjen rikkominen on lain alla olemista. 1. Johanneksen kirje luku 3 ja jakeet 4-6. Jokainen, joka tekee synnin, tekee myös laittomuuden, ja synti on laittomuus, ja te tiedätte hänen ilmestyneen ottamaan pois synnit, eli laittomuuden, ja hänessä ei ole syntiä. Kuka ikinä hänessä pysyy, hän ei tee syntiä, eli laittomuutta, eli lain rikkomusta. Eli kuka ikinä hänessä pysyy, hän ei tee lain rikkomusta. Kuka ikinä syntiä tekee, hän ei ole häntä nähnyt eikä häntä tuntenut. Eli kuka ikinä lain rikkomusta tekee, hän ei ole häntä nähnyt eikä tuntenut. Kun kerran käskyjen pitäminen ei ole lain alla olemista, niin synnin tekeminen on tietenkin lain alla olemista. Koska synti on laittomuus ja kuka ikinä tekee synnin, tekee laittomuuden. Mutta jos joku pysyy Jeesuksessa Kristuksessa, niin sellainen ei saata laittomuutta eli lain rikkomusta tehdä. Mutta se, joka tekee laittomuuden, sellaisen laki myös siten tuomitsee. Ja jokaisen, jonka laki tuomitsee, on myöskin lainalainen. Ja ansainnut tuomion siitä, mikä lainalaisille eli synnintekijöille on määrättykin. Vasta se, joka ei tee enää lain rikkomusta, voi todistaa olevansa vapaalaista sen kautta, ettei lain rikkomusta enää tehdä. Roomalaiskirjeen luku 7 ja jakeet 4-6. Niin, veljeni, teidätkin on kuoletettu laista, Kristuksen ruumiin kautta, tullaksenne toisen omiksi, hänen, joka on kuolleista herätetty, että me kantaisimme hedelmää Jumalalle. Sillä kun olimme lihavallassa, niin synnin himot, jotka laki herättää, vaikuttivat meidän jäsenissämme, niin että me kannoimme hedelmää kuolemalle. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina, niin että me palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa. Jos siis meidät nyt on kuoletettu laista, jotta voisimme elää käskyjen mukaan Kristuksen ruumiin kautta, niin siitäkin huolimatta, että sydämeen painettu laki meitä nyt ohjaa, me kannamme hedelmää Jumalalle sen kuoleman kautta. Laki ei siten pääse herättämään enää synnin himoja lihassamme, sillä emme enää vaella lihan mukaan laisinkaan, sillä lihamme on ristiinnaulittuna ja kuolleena. Joten ei ole mitään, mikä herättäisi himot henkiin. Silloin kun pidämme lihamme himoineen ja haluinen ristiinnaulittuna, Jeesuksen Kristuksen uskon, voiman, voiton ja hengen avulla, eikä siksi, että lain käsky aiheuttaisi kamppailun lihassa, vaan siksi, että Jumalan henki aiheuttaa hyvän tekemisen sisimmässä. Siten huomataan jälleen, että synnin tekeminen on lain alla elämistä, mutta käskyjen pitäminen ei ole lain alla olemista. Lain ongelma onkin siinä, ettei sitä ulkoisesti noudattamalla voi saavuttaa lain täyteyttä, eli täydellistä rakkautta. Tämä johtuu siitä, ettei lain noudattaminen lihassa ilman uskoa ja Jumalan hengen voimaa onnistu. Sen sijaan uskova on kutsuttu olemaan täydellinen rakkaudessa, joka onnistuu Pyhän Hengen kautta ja Jeesuksen Kristuksen kuoleman kautta meidän lihalle. 1. Johanneksen kirje luku 2 ja 5. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Voiko tätä enää tämän suorempaa edes sanoa? Uskovan siis tulee olla täydellinen rakkaudessa. Uskovan tulee pitää täydellisesti joka ikinen sana, mikä ikinä on Herran Jeesuksen Kristuksen suusta lähtenyt, sillä se on sen osoittamista, että me tiedämme hänessä olevamme. Ja jos joku on totisesti hänessä, niin sellainen pitää täydellisesti Jeesuksen Kristuksen sanat,
jolloin Jumalan rakkaus on totisesti täydelliseksi tullut. Mutta jos et tee kaikkia, joka ikistä pienintäkin Jeesuksen sanaa, jonka hän on käskenyt pitää, niin silloin et voi todistaa olevasi hänessä. Voit todistaa olevasi hänessä vasta, jos todellakin pidät hänen sanansa, sillä hän ei itse muuta julistanutkaan kuin rakastamisen sanoja. Jos siis toteutat käskyä rakasta, niin olet velvollinen vaeltamaan kuin hän vaelsi, ja velvollinen pitämään joka ikisen sanan, joka on hänen suustaan lähtenyt. Vasta sitten voit sanoa olevasi rakkaudessa ja vaeltavasi rakkaudessa ja toteuttavasi käskyä rakasta. Roomalaiskirjeen luku 13 ja jae 10. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen tähden on rakkaus lain täyttämys. Ja jälleen huomataan, että koska rakkaus on lain täyttymys, niin sinunkin tulee olla täydellinen rakkaudessa, eli käskyjen pitämisessä. Hebrealaiskirjeen luku 10 ja jae 1. Sillä koska laissa on vain tulevan hyvä varjo, eikä itse asiain olemusta, ei se koskaan voi samoilla jokavuotisilla uhreilla, joita he alinomaa kantavat esiin, tehdä niiden tuojia täydellisiksi. Ja sitten Hebrealaiskirjan luku 10 ja jae 14. Sillä hän on jo yhdellä ainoalla uhrilla tehnyt pysyvästi täydellisiksi ne, jotka pyhitetään. Jeesus Kristus on siis yhdellä ainoalla uhrilla tehnyt pysyvästi täydellisiksi ne, jotka on pyhitetty Jeesuksessa Kristuksessa. Siten meidän tulee siis ajatella, että meidät on pysyvästi täydellisiksi tehty, sillä sitähän tämä jae tarkoittaa. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 4 ja jakeet 16-17. Ja me olemme oppineet tuntemaan ja me uskomme sen rakkauden, mikä Jumalalla on meihin. Jumala on rakkaus, ja joka pysyy rakkaudessa, se pysyy Jumalassa, ja Jumala pysyy hänessä. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä, sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Toistetaan vielä tämä. Ensimmäinen Johanneksen kirje 4, 16-14. Jumala on rakkaus, ja joka pysyy rakkaudessa, se pysyy Jumalassa, ja Jumala pysyy hänessä. Näin on rakkaus täydelliseksi tullut meissä, sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Toistetaan vielä uudelleen. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 4, 16-17. Jumala on rakkaus, ja joka pysyy rakkaudessa, se pysyy Jumalassa. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, sillä sellainen kuin hän on, sellainen kuin Jumala on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Toistetaan vielä kerran. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 4 ja jakeet 16-17. Jumala on rakkaus, sillä sellainen kuin Jumala, eli rakkaus on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Onko sinusta tullut sellainen kuin hän on? Onko sinusta tullut sellainen kuin Jumala on, joka on rakkaus? Onko sinusta tullut rakkaus? Onko sinusta tullut sellainen kuin Jumala on, eli sellainen kuin rakkaus on? Jollainen olet, jos rakkaudessa eli Jumalassa pysyt. Pysytkö sinä siis Jumalassa, eli rakkaudessa, vai teetkö vielä syntiä, eli lain rikkomuksen?